Jori Lehterä ja Joonas Enlund ovat viihdyttäneet syksyn aikana jälleen SM-liiga-yleisöä ympäri Suomea. Kaksikon yhteinen taival alkoi toissa kaudella, kun Lehterä saapui Jokereista isomman vastuun perässä Tampereelle ja päätyi samaan ketjuun vuotta aiemmin HIFK:sta Tapparan vaihtaneen Enlundin kanssa. Kerro vähän Joonas Enlundista, minkälainen persona ja pelaaja? No se on semmoinen tavallista oudempi kaveri, mutta kun siihen pääsee sisään, niin tosi hyvä ei. Entäs jäällä? No jäällä se on semmoinen, että se antaa kiekkoa mulle aika paljon, että se on siksi ihan hyvä paitsi sitten viikoissa paikoissa. Että se hirveästi ei saa maalle itse tehdä, kun se itse vetelee koko ajan. Kuinka paljon on Lehterän tuloa vaikuttanut sinun peliesityksiin? No ei kai millään lailla. Ei, kyllä se ihan hyvin on vaikuttanut. Että kyllä sitä, niistä passeista on kiva naulata. Kuten vastauksista voi päätellä, Lehterä ja Enlund ovat hyviä kavereita keskenään ja huumori kukkii. Kaukalossa työnjako on ollut alusta asti selvä. Lehterä syöttää ja Enlund viimeistelee. Kummallekaan ei ole tullut Helsinkiä ikävä. Minkälaista aika Tampereella on ollut? Ihan mukavaa ollut, että on ollut. Joka vuosi on ollut kiva joukkue. Ihan kiva täällä olla. No onhan tää ollut ihan elämänlaatuaikaa. Että kyllä tää niin kuin Tampere on tullut aika kodiksi, että musta makkara maistuu. Ja nyt kun pelikin kulkee, niin homma luistaa. Mitä saavuit täältä hakemaan ja koitko, että olet sitä saanut? No alun perin mä tulin hakemaan täältä vaan jalkoja, mutta nyt mä oon saanut kaikkea muuta paitsi jalkoja. 12 ottelussa parivaljakko on tehnyt yhteensä 27 tehopistettä. Peli-ilo on palannut joukkueelta heikosti sujuneen viime kauden jälkeen. Silloin myös Lehterä ja Enlund erotettiin toisistaan, mutta täksi kaudeksi asiat palasivat ennalleen. Nyt on lähtenyt ihan hyvin rullaa, että ollaan taas toi Enlundin kanssa samassa kentässä. Ja pilke silmäkulmassa, niin on ihan kiva pelata sitten. Että kun on hyvä fiilis joka päivä tulla hallille, niin kyllä se peli kulkee sitten paljon paremmin. Kyllä se on ihan hyvä, että tämäkin laji välillä ottaa ja välillä antaa. Että huomaa, että joutuu tehdä paljon töitä, että ei ole hissiä huipulle, vaan sinne joutuu kävellä.